Meillä on tulos selvillä. On aika paljastaa finaalipari ja tämän viikon kotiin lähtien. Rakkaat hahmot, saanko pyytää teidät tänne? JP, hei. Tuossa JP keskellä. Kiitos. Kiitos, Usko. Rakkaat hahmot, vaikka mielellämme pitäisimme teidät kaikki 3 täällä, te tiedätte pelin hengen. Yksi pakkaa kohta laukkunsa ja lähtee luiskaan. Kyllä. Mitä sanoit? Niin. Kun katsojien äänet on laskettu yhteen. Nimenomaan. Tai 1:30, en minä tiedä, mutta... Joo, niin. Niiden perusteella minun on sanottava, että... Jaadi. Leena Hefner on tässä vierellä. Ja ensi viikolla täällä. No voi! Usko Evertti. Se on mä nyt. Jani-Petteri. Lähtö tulee. Jompikumpi teistä joutuu nyt lähtemään. Mitkä on tunnelmat? Aivan sama minulle kumpi tulee. Niin, no. Se on aivan sama. Ja sattumanvaraisessa järjestyksessä. Usko, mitkä on tunnelmat? No kyllä, minulla olisi vielä ollut, että jos nyt tiputaan, niin harmittaa, kun minulla olisi vähän ollut ässiä hihassa. Millaisia? Minä ajattelin, että minä olisin soittanut akustista kitaraa, että ihmisistä olisi varmaan kiva, kun on akkarifinaalissa, niin... No, kenestä on, kenestä ei. Jani-Petteri, mitkä on tunnelmat? Aika pahasti hermostuttaa. Luulen, että täytyy mennä terapiaan. Parisuhdeterapiaan. Jaakko, mennään. Jani-Petteri ja Usko. Ja. Katsojat ovat puhuneet. Ja. Sanon seuraavaksi toisen finalistin nimen. Hän on Usko Evertti Luttinen. Jani-Petteri. Älä sä mene sinne Prometheus-leirille, ritarille. Joo. Hiljaa. Hyvä, Jani-Petteri. Jani-Petteri. Aikuiset aina tässä vaiheessa kysyy, mitkä on tunnelmat. Se on tyhmä kysymys, mutta osaatko vastata tähän? No, ei olekaan hyvät tunnelmat just nyt. Mutta Jani-Petteri, näiden 7 viikon aikana sinä annoit meille ja miljoonille suomalaisille valtavan hienoja hetkiä. Käydään katsomassa parhaat palat sinun taipaleestasi tässä kilpailussa. Kaverit sanoi, että otat vaan laserringiakan, niin sillä sä voitat kaikki vastustajat ja sut korjuunnataan voittajaksi. No niin. Viitsi. Ei mulla ketään kavereita oo. Ette ymmärrä, mitä sitä liittyy juolaan. Viimeiseksi jää Terjo äänekäs imbesiili. Mä oon käsitellyt tätä obsessiota mun terapeutin kanssa ja tilanne on täysin hallinnassa. No mutta se on hieno homma. Viitsi. Vapise Terjo! Jani-Petteri, meille tulee kaikille ikävä. Jos haluat lähettää terveisiä, niin nyt se on mahdollista. Vapisen Vanessa, täältä tullaan. Kiitos Jani-Petteri. Sinä lähdet kotiin, mutta haittaako se? Haittaa se. Ei se haittaa. Ei haittaa. Finaalissa siis Usko Evertti Luttinen ja Leena Hefner, omaa sukua Herppeenluoma. Puhelimet ovat auki, muistakaa äänestää suosikkianne. Ensi lauantaina tämä kilpailu ratkeaa 7:30 tällä kanavalla. Leena on tässä, ei. Hei. Leena on